Ujjö. Sehän tösähti viimeksi läpi se Brigade E5 niin sanotusti, että kokeillaan se jotain uutta peliä. Tällä kertaa tämmönen kuin 12 is better than 6. 6-6, 6-6, 6-6, hehe. Mut siis tota... Niin. Käsittääkseni vähän niin kuin tuo Hotline Miami. Mutta tota... Vissiin paskempi. Settings, game settings, swinging off the camera. No ei nyt swingat. Whatever the fuck that means. Kontrollit nyt varmaan oppii. Eiköhän tää tässä, no niin, let's play. Tai siis oon mä tätä joskus pelannut. Nyt muista tästä kovin paljon, mutta... Mutta siis, niin. Tosiaan... Vähän niinku Hotline Miami vanavedessä tullu ja paljon paskeempi, mutta kokeillaan nyt pitkästä aikaa, että oliks tästä mihinkä. You have to raise the cock. Anteeksi, mitä? Naurattaa. Tiedän ihmisen, ketä tämä naurattaa. Lähetän sen hänelle. Halvat on huvit. Pistäis vähän ääntä. Ympyrää vaihtaa, tai siis mikä B onkaan tässä. X-pad. Mikä vittu, mikä se on? Xboxin ohjaimessa. Ja sitä lataa. Tolleen. Ei tolleen heitäkään tai naatteja. Tai siis dynamiitteja, alright. Mitä se tolleen tekee? En tiedä. Näin se on sama kok. Tässä jonkinlainen automaattitähtäys. Sitten on puukko. Miu. Vähän onnettoman näköinen lyönti. Miu. Miu. Onks toi rotta tossa sylkemässä verta ton päälle vai? Mitä se teki? Big up. A saloon. Great. Sen mä muistan tästä pelistä, että tässä oli ihan jäätävän paskaa dialogia. Ja se oli myös muodostettu jotenkin aivan jäätävän tyhmästä. Mitä mä sai? Et mä mitään. Aha, nyt alkoi tappelu. Okei, okay, mitä vittua. Käppää. Sen mä muistan myös tästä, että tässä on jotenkin saatanan paljon vaikeampi hahmottaa näitä vihuja tästä kentästä kuin jossain Hotline Miamissa, joka on ihan jumalapeli. Take the cartridges out, hold X. Ja vieläkään osaa, mä oon vuosia pelannut näillä Xbox-ohjaimilla. Vieläkään osaan näitä. Vieläkään osaan näitä. Tänään oli. Everyone here is armed. I should try to move quietly. Okay.
Done. Done mitä? Finally, I can buy a new zombie. Where's that drunk Ron? Ui! No upsista. Käydään nyt toi vikakin tappaa. Mistä ei näytä oikein, mitä sä saat pick upattua niin sanotusti? Ai tuo on yksi. John Antos Store. Sitten tuossa on joku... No, se on ase. Kuka sä oot? My goods haven't arrived yet, so I can't offer you anything except cartridges and we go. That's all I need. Are you new in town? Yes, but I plan on getting out of here as soon as possible. Right you are, it's a lousy place. Can I go out back? Of course, just make sure to avoid the fat guy out there. I'll just walk right past. It's ridiculous, that stupid bastard Harry got drunk, wrecked half my shop and then had a sudden attack of conscience. So he decided to repay me, but didn't have a cent. Instead, he took the shotgun and started guarding my stockroom. Even I'm afraid to go there now. You never know what does he keep in mind. You never know what does he keep in mind, bloody boozer. Uin mä oikein. Alright. Helvet hieno juttu. Mennään ikkunasta läpi, oho. Kai tosta sai moneyta. Niin tuota piti mennä. Haulikko. It's enough for tequila. Tiila tequila. Siinä kans vittu ohjelma. Pystyks mä puukoa ristiin to? En. Ainakaan tolleen. Löl. Teille vähän hauikkova. Okei. Okay. Ja siellä pelataan burgeria. Mikäs tää heitti noita naatteja? Just noin. Miss. Come to papa. Oh fuck. Oh fuck, tossa onkin ovi. Tää on tosiaan vähän... Ja niitäkin selkee tää mappi tän graafisen antinsa takia. Mitä vittua? Noni, piti painaa tota ampumisnappia näin. Mukavata. Niin, tää ei oo ihan niin selkee tosiaan kuin joku... Hotline Miami, koska tässä on tää... Ei mustavalkoinen, vaan sinivalkoinen teema. Mistä heittää tän niin ankeesti? Ei aina erota noita ovia sitten, että mistä voi tulla joku tyyppelöinen. Entäs mä teen vaan näin? Jotenkin fiksumpi käyttää se tolla tavalla. Pitäisikö mun vaihtaa asetta? Otais 3 luotia vielä. Oi paska, siinähän oli tosiaan vihu. Miten se ei kuollu yhdestä? What is this shit? Okei, tonne ei voi mennä ihan noin deepiin.
paska. Oh, fuck, mulla ei luoteen. Voi veljet. Noin. Voi vittu, vaihda se aseessään tänään. Noin. Kauhean hankala. Pitää painaa pohjassa, mutta vaikka se on pohjassa, niin se ei tavallaan pidä sitä silleen vaihdasta ihan automaattisesti, vaan sit pitää vielä niinku nostaa se nappi pohjasta tietyn ajan päästä. Oho. Wow, kuole. Kyllä nyt yhdestä pitäis kuolla. Kolme kautta kuusi. Mennään täällä, tää on paljon mukavampi asia. Coolio, niin sanotusti. $10 kasassa jo, jumalauta. Looks like somebody's there. I wait until he leaves. Seems like there is no one there. I need to go through the stables. Miksi mä en voi mennä tonne? No ei sit. Oho, se oli tähtäys tuolla. Miten toi tuli tolle vitu äkäisesti puukkoon heiluttaen? Sitten miten tyhmän näköistä. Hei, mitä vittua tässä tähtäyksessä tapahtuu? Saatana. Ota se vitu tähtäys siihen. Oho, ehkä mun pitää mennä. Ehkä mä en saa tappaa noita. Miten musta tuntuu siltä, että tässä pitää mennä jotenkin smoothisti. Mä haluan ampua. Tuu hevonen. Niin. Mä oon paska. Hyvä. Ehkä mä en tapa noita. To the main square. I can hear somebody calling out from the church in the south. Okei. Okay. Selvä. Hienompi homma. What do you want? Mä noin ehkä vihuja. No mitä helvettiä? Mistä sekin nyt olisi pitänyt tietää? Ja nyt tää heiluttais jotain bibberiään tossa. Uiii. Vedä itses hirteen. Jee. Ja sit. Tuleeko tässä joku puolustustehtävä näyttää vähän siltä. Ai mua on noita noin paljon. Please help! I am here! Father Anthony! Aha. Wow. Okei. Okay. Mihin toi tähtäin saatana ne jää? So that's who has started the skirmish. Okei. Okay. Like it.
tajua tota, mitä se sanoo noista luotien säilymisestäkin, mutta... Kyllä kun tohon tulee toi tähtäin tolleen vähän niinku etujalkaa. Ja sit näin mä se osuu kuitenkin, vaikka se ei tavallaan oo kohdillaan. Tässä mä ton tapa. Oho, doggo meni sinne. Ei se haittaa, olen kissa ihmisiä enemmän. No vaihdaks sä se? Aa, tää oli tää. Tää on vähän jytkympi. I like it. Vähemmän luoteja, mutta jytky. Wow! Mikäs vitun aloitus tää tämmönen on? Ja sit miksi ne ei kuole kaikki aina yhdestä? Mikäs toi? Slippery pit. Oh, mä skippasin vahingossa sen dialogin. Mä minä. Find dynamite and blow up the bars. Miks mulla on sitä dynamiittia? Mitä helvettiä? Justhan mä otin sitä siellä kirkossa kauheet läät mukaan. Voi vittu. Ja miksi mulla on nyt pistooli tässä? Mulla oli haulikko, kun mä tulin tähän saatana latauskohtaan. Mä vaan kysyn. Okei, noi tappaa toisensakin suurin piirtein. Tää ei oo vielä edes täyteen ladattu saatana. Reutoo käppää. Sitä pöytää voi pitää tälleen suojana. No doubt, that's the fucking point. Etkyä. Don't point your fucking gun at me, friend. Yes, you look, and your name is Slippery Pit. Peeper is sweet. Kun me mennään dynamiitilla, mä oon äijää. Nyt mä en posata itteeni hengiltä. Holy Jesus, amigo! Horse and my money. Shut. Ah, oh, son of a bitch, my leg. Now shut the fuck up. I got you out of jail. You promised me money and horse. Where are they? You're the son of a thousand fathers, old bastards like you, crappy Mexican. Just listen to me for one second. Sit tässä on tämmösiä hienoja litterointijuttuja. Mexican cocks his revolver and aims it at bitch head. Head. Vittu, mä enkäs osaa enää lausua englantia. Mitä vittua? Mut siis pointti kuitenkin, että miksi tommosia on ihan oikeesti. God, my leg hurts. At least let me tie it up. Don't make me waste another cartridge. Fine, fine, okay. The card is in the fort. I made a deal with a guy I know in the military. Miks näitten äänet muuttuu koko ajan, kun mä vedän näitä? He told me it would be on the left side of the main gate and it shouldn't be guarded. So you can get inside easily and steal the card.
This was our first and last deal, Gringa. As you wish, you're the one with the gun. Tuttle to the fort and hide there near the entrance. When you see me leaving with the car, jump in. I'm not going to stop. Clear. Perfectly. Enää mä en jaksa lukea noita. Olen pahoillani. Täyttä paskaa. Finally, I can buy a new sombrero. The sentries in the towers won't notice me as long as I stay silent. Alright. Mä luulin, että niiden meno perustuu näkökykyyn eikä siihen, että kuuloo, mutta... Joo. Liikupa pois. Tonne ei varmaan voi mennä. Tai jos pitäisi hiljaa olla, niin mä oletan, että sinne ei kannata mennä. Aha. No on kyllä aika paskan näköinen kartta, kun sitä nyt tosta kattoo. Tämähän on niinku meikän kuvistyöt. Täyttä paskaa. Ja sitten. Okei. Saaks noin dynyi? Ei. Onko mulla edes dynyjä? Mistä helvetistä mä sen tiedän? No, mä oon yksi. Tuota näin. Oho, ups. Ammuin. Taas ammuin. Mä menin tota vastaan. Ei toimi. Mites tää on? Toimii. Oh fuck, tuolla on aika paljon vihollisia. Oho, siinä oli kaksi, voi paska. Niin. Taas ihan iisisti. Pitäisikö mennä tänne piiloon? Mistä kun nukuttaa? No sitä tuu tänään aika puhasta. Oh fuck, se näki ton bodyn. Bwah, bwah. Mites noista pääsee ohi? Sitä mitään loottia? Ei. Tai kai noista vaan mennään tuot takaa. Silleen niinku näin. Jep jep. Taas on joku fuck you drunk man. Help me find my glasses. Miksi tota ei voi tappaa? Kannattaako sen jättää henkiin tuohon? Looks like somebody's there. I wait until he leaves. Okei. Okay. Oho! Tossa olikin vihuja. No lähteeks noin? Mä en jumi. Mitä helvettiä? Mä pääsin tänne lehmä... Lehmä. Pääsin tänne hevosen pepalluun, mutta mä en pääs täältä pois. Oi, no niin. Kiitos. Go smoke, I'll cover for you. No. Hienosti suojattu. Jos toi haulikkotyyppi on kääntyisitkö? Hyvä.
Onks toi sama haui kuin tää? No. Ah! Hittoa tapahtui taas. Mä skippasin vahingossa se dialogi. No, ei se mitään. Onks tää mitään ihmeellistä? Ei kai. Haluatko puukostaa? Ei se... The card is right next to his turn. Onko se nyt paskantanut tonne? Huhhuh. Tiesin, että se naurattaa. He, he. I need to distract him somehow. That cannon seems to be aimed in the right direction. If I fire it, I might be able to make a run for the car. Good idea. Sä oot ihan varmat. Se on good idea. Volley. Miten sitä ohjataan? Mitä helvettiä? Okei. Okay. Cock the bolt. Vittu. Eikö siellä voi ampua siellä cannonia kuin yhden? Just niin. Mukavaa. No, meni se kuitenkin. What? Hold on, I wrote it down. He opens a crumpled piece of paper. I suppose that's true, but you... He looks down at the paper. You... He looks up at the Mexican, mouth agape. It's you! He draws his revolver. Tää on ihan vitun tyhmää dialogia. Mahdukkaan sen välistä. Oh jee, hyvin juotu puolet nesteistä meni ohi suun. Shelter. June 1873. Ai niin vittu, mullahan on noi sämpylät taas tuolla. No kohot, kohot. No ne on kyllä kohonnut varmaan 2 tuntia. Käydään säkkiä pyöräyttää sämpylät kasaan.
Noi. Hyvä tuttu ja turvallinen viiden desin taikina, josta tulee se noin 12 sopusuhtaista pullaa. Mitä vitun pullaa sääntö? Miten mun aivot ei toimi yhtään nyt, niin väsyttähän sikana, mutta siis joo, ei pullaa. On 12 sämpyä siellä kohoamassa nyt ja noin about puolen tunnin päästä käymme tunkemassa ne uuniin. Ja nyt jatketaan tätä. Go to hell, amigo. Hehe. Jotenkin vaikea istua tässä tuolissa tänään. Selvä. Yllättäen Pit huijasi vähän. Tomato of the Wild Prairies. Nice. Wow, there's a white man in my house. Fair wind to you, white brother. Onks tää joku pilvipää? Ei saatana. The white man insulted me in my own home. Smokes. Why? Kyllä, you're not an Indian, but European, aren't you? You're the one with white skin. Blows out a puff of smoke. My name is Tomato of the Wild Prairies. My father is a wise wolf and my mother is a fast river. I see you smoke some good tobacco, right? Niskat ihan tataisin jumissa sen takia, että tuossa vähän naksauttelee ja venyttelee. Vittu jotain pilvihipiltä, kun mä saan jotain tehtäviä. Voi jumalauta. Näistä matkataan Laredoon. Näitä ei muuten saa skipattua. Kätevää. Entrance to Laredo. No goods, what a pity. Niin, buenas tardes, amigo. Muchísimas gracias. That's a great news. Siis meniks toi teksti oikeesti tonne ton laatikon yli? Sikä et sitä hyvä ku pystytään selvää lukee edes. Jumalauta. Maricon de mierda, puta madre, son of a bitch. Hasta luego. Minulla on puukko, joka näyttää ihan joltain vitu linkkuveitseltä. No niin. Joko pääsee ampuu jotain? Oho, missä saako tämmönen satana Nickelback musa? Mihin katso se akustinen kitarahomma. Oho. Tulee nämä molemmista sivuista, jos tonne menee. Jos tappaa ton eka. Sitten ei tukka enää. Ähä. Tu noi puukkojätkät juoksee ujaa. Täällä on joku haulikko. No se ei oo sama. No ei se mitään. Mitä kuolee? Innoittavaa, kun ei kuole yhdestä. Aina. Mielestäni tämmöisessä pelissä olisi ihan hyvä, jos kuolee yhdestä aina. Move on. Ja takaisin.
What the fuck has happened here? Kaikki on döda. Find Sergio. Mistäs me se... Ah. There are tracks leading to those ruins. Sinne si. What do we need this dirty Mexican for? Hop. Nice. Vaihdetaan. Oho. Tonne ei kyllä pääse silleen, että saa puukotettua ton molemmat. Mitäs täällä tapahtuu? Oho. Kuka sinä olet? Oho. Nyt tän menee mallikkaasti. Oho, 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 oho. Voi paska. Eiks nää kuulu mitään? Mä oon silti tappanut. Ei kellään olisi haulikkoa heittää, saisi vähän luoteja. Tosa. Mä kyllä tyhjensin sen jo, että siitä ei oo hyötyä. Heh heh. Hyvä minä. Niin. Oi paska, siellä oli tommonenkin jätkä. Ja tommonenkin vielä. Oi paska, out of ammo. Vaihda se ase. Näin se oli puukko. Noin. Mihin ne jäi? Wow, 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 ne ampuu omia onneksi. Oi vitu hauikka, etkä hullu. Täysin koko. Ehkä mä en mene huvikseen tappaan noita tuolta ylhäältä. Unohdin ton jätken ihan täysin. Nice. Two carbs, one strike. Damn gringo. Oho! Oh! Sun tähtäys. Wow, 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 wow. Come out, freak. You're the freak. I'm a freak on a leash, vittu. Lata se aseessa tänään. On tässä samanlaista paniikkitunnetta kuin siinä Hotline Miamissa, kun menee vituiksi. Sinänsä ihan jees. Tää on mun mielestä edelleenkin vähän epäselkeä tää graafinen design. Voi vittu, mä unohdan ton jätkän aina. No, ampuisitko kohti? Hm? Noin. Tapetaan nyt kaikki sitten. Noin. Niskalaukaus.
Oho, eikö se kuollu? No, osu! Osu! Katoin, että sieltä ei tulisi enää yhtään, niin ajattelin, että mä lataan vähän aseetta siihen. Tai otan ne luodit talteen ja maksimoin niin sanotusti. Voi paska, mitä se tosta noiden tynnyreiden läpi näki. Nää on hyviä pelejä mulle siinä mielessä, kun mulla alkaa menee jossain vaiheessa semmoseks, että mä vaan niinku koitan tykittää täysiä niinku ne alun simppelimmät kohdat, että pääsee sinne asti, missä se niinku vähän jumittaa se peli. Yleensä se menee vituiksi todella kovasti. Miten toi nyt tohon jäi tolleen kytiksi? Nukkuuks toi yksi vielä? Kyllä. Apua! Lots of money. Ahan tappaa vielä nää kaks. Nyt on vissiin kaikki tapettu. Kaavaa. Tää oli toi justiis. Noi. Mä en tiedä kannattaako sitä nyt ottaa, mutta noo. Hasta luego. Ja taas mennä. Niin tätä ei tosiaan vähän kiitos skipattua. Aha. Okei. Okay. What the fuck has happened here? I need to take a look around. Aina kun täällä jotain vittua tapahtuu, kun tää on pois. Hei, olette ampuks noin mua? Vähän intiaanit. Fuck. Ammun niitä jousia. Tänään. Mistä se jousien ampumisessa nyt on se juju? Okei. En tiedä, mutta se ei ampunut niitä ihan silleen niin näpäkästi kuin odotti. Come out, freak. Oho. Jotain me on mitään. Matka jatkuu shelterille ja tätä ei voi skipata. Sinne se menee. Näin se menee. Jop. Oi, sinne se pääsi. Asylum.
Graves will lead me to the asylum. No voisit kyllä mennä siitä oksien yli, voi hemmetti. Niin, Bounty Hunter. Men, get him. Aha, nyt on joku palkkametsästäjäkin saatana perseessä kiinni. Nonni. Hyvä meno. Miks toi Dokko on tolleen tähtäimen alainen hahmo niin sanotusti? Ai se hyökkää päälle, no ei ihme. Miks tää sitä paitsi jäi joku hepan kyydistä näin aikasi? Ja siis ymmärrän, että jos täällä on joku väijytys, mutta tästä olisi voinut koittaa kiertää johonkin. Ai se oli tuolla. Se toi tähtäys on hämäävä. Mä en vaihtanut asetta. Hasta luego, tuolla on joku. This gringo hit tobacco behind the line. Right. Mä haluan tuota, kun siinä on niin vähän luoteja. Eteenpäin pistolilla tai revolverilla, mikä helvetti tää. Pitch asylum in the mountains. Did the white man kill those people who have been threatening us? Yes. Sämpylät pitäisi laittaa uuni. Ei ihan vielä. Antaa kohota. Joo, kyllä ei mä skippasin ton taas. Voi vittu. Mikä vittu toi on, että noita triggerejä mennään eteenpäin, kun... Mahan tää. Niin, miksei voi mennä sillä X-llä eteenpäin, tai A-llä, mikä toi nyt onkaan. Miksei voi pitää mennä sillä saakutin... ...liipasimella. Morphine Exotic Girls. Se kiinnostaa ihan helvetisti. Siis molemmat saatiin 2 000 ja nyt toi otti jo 1 800 siitä, kun pitää clear a name ja hirtetään joku tän jäbän sijasta, niin sitten kaikki luulee, että se on. Ja taas mennään takaisin. Voi vittu tätäkin karttasysteemiä. Ei siinä mitään mahda.
No niin. Kujo. Minus one bastard, Mexican mother himself with disgust. Äsken se oli vielä silleen, että tosi disgusting ehdotus pit, niinku että orjatyökin oli mukavampaa. Ja nyt se on silleen minus one bastard. Tää ei oikein niinku seuraa itteensä tää peli. Act 2, fake death. Nice. My respect, sir. Think about it, gringo. Kun moneen tehtävä. You may earn a couple of bucks by killing a couple of bandidos. No, mitä tehdään? Onni. Onni! Hyvin lähti käyntiin. Tuu hyvä save. Missä mä oon, saatana? Tuolla. Siis toi kääntyy automaattisesti mua kohti. Kohti hyvää pelin tekemistä. Paska. Raise your cock first, saatana. Nice. Mä en tiedä kannattaako sinulta tuhlata tähän, mutta tuhlataan nyt. Tappanut vielä näitä kaikkia. Piti vaan mennä hakeen tuota tämän moneilta. Alright. Hui! Onneksi tässä osuu kauempaakin. Ei tarvi niin sanotusti olla toi automaattitähtäys väkisin päällä. No siinä taisi olla kaikki. Oi joukka! Mennäs pois. Helvetistä mä pääsen tonne. Täältä. No niin. Ai että kun on ihana viileä tuuli niitten helvetin. Hold twice as many cartridges price 44. Mulla ei oo moneita tohon. Ihan sama. Ei oo nyt moneita. Olkoot. I didn't finish my deals here. Mitä helvettiä? Pitäis mun väkisin shoppaa jotain? Niin ihana viileä tuuli. Ei oo semmonen saatana kuuma tai sisäilkä ja voi pitää ikkunoita auki. Tosi viikonloppuna minua ilmoitettiin, että on saatana hellettä. Oikeastaan koko viikko putkeen melkein. Voi sanoa, että siitä minä en nauti. Oi! Mama!
niin, tuo on vaikeeta väliä tääkin. No vois autetaan täällä nyt. Ui paska, kun tää on aina tommosen nukkuvan vieressä joku valppaampikin yksikö. Noin vähän moneyta. Jossain on vihu täällä. Toi vielä. Noin. Hoi! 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 Nice. Noin. Mä haluan tehdä tommosia side quest -tyylisiä juttuja. It's okay. You will have to find cartridges on your own. Kyllä mä sit jotain ostin myös. Take a look around. Look around. Okei, täällä on siis jotain. Muuta mihin ei oo tommosta osoitinta edes vielä. Käydään pöyviin kaikkien moneet pöydästä. Hehe. What is that smell? It's me. What? Uh-huh. Move on. All right. Selvä. Benito, but people friendly call me Beardist. No fresh news. Ei kovin freshi tommonen. Can shoot, Mexican. Hell yeah. Ui, 12 luotia tähän, kun mä ostin sen päivityksen. Jumalauta. Ihanaa. Hei, mun piti ottaa tää front ja sun se back. Mitä helvettiä? Voisitko sä pitää myös sitä takaovea sitten? Säätänä. Nähän tulee joka puolelta. Tosi hyvää backinpitoa, hei. Hei helvettiä, kun toikin osuu koko ajan. Niin, nyt se pitää sitä. Jumalauta. Oliko siinä? Meikä osui siihen. Näyttikö siitä, että tulee luotia naamaa? Thanks for trimming my mustache. Nyt mä pistän sämpsit uuniin. Ui juma, miten hyvän näköisiä sämpylöitä tulossa. Nyt vaan muistetaan katsoa, että kello on ton verran, joten siinä jossain 15.02 tää. Eikö toi on aloitusaika? 16.10 about homma. Homma on hanskassa, hanskat hukassa. Sieltä saatiin vähän uusi frisyyri.
What are you looking for? I don't know, vittu. Anna mun katsella. Isn't all that too heavy to carry by yourself? Ei oo. So, have you made a decision? I've just killed a dozen of people and got a free haircut. What do you think I have on my mind right now? Well, killing people. All right, Gringo. He spits and examines the bullets in his revolver. Well, then show the road. Why is your revolver getting sad? Niin, mihinkäs asti nyt mennään? Tonne. Plötsis. There's only one sentry. I can take him out quietly. No niin. Hyvin meni. Look how much blood you had. Otetaan se nyt sikä easy. Slice and dice. Sitä ei välttämättä sitä voinut posauttaa, jos se juoksikin näiden podyjen luo. Mä luulen, että se näki muut. Mukavaa, että tähän mahtuu nyt näitä luoteja vähän enemmän. Tähänkin mahtuu 24. Kannattaisi ehkä sittenkin ostaa se päivitys. Ja näitä kannattaa kyllä tappaa, koska noi pudottaa tuota rahaa, niin sit saa ostettuakin niitä päivityksiä. Ujee, tuo nukutaan. Hear me coming. Oh, paska. Where is he? Where is he? Here I am. Vähän niinku pakko tappaa. Mistä kyllä mitään saanu, et sinänsä ei ollu pakko. Pääseks tonne täältä? Ui, paska. Well done, Mexican. Thanks. Mikäs tuo on? Kirves. Ooh, yeah. Hei. Häh? Mä haluaisin ton puukon tilalle. Mitä helvettiä? Siis, eiks tän puukon tilalle... No, miksi mä nyt haluaisin puukon ja kirveen? Mitä helvettiä? Mä haluan... Puukon... Eikö siis kirveen ja aseen? No niin, ja taas mä menin jonkun helvetin... Keskustelus skippaa, kun mä availen näitä täällä samalla napilla. Voi vittu! Find the Indian village. Village. Missä kattoo sängyltä makuuhuoneessa, että mitä helvettiä tuokin nyt taas. Se oli semmonen venytysvinkuna. No niin, taas on bandiitteja. Oho. Mä en kyllä aina erota noita vihuja.
Saisi ehkä tuhlata luoteja tommosia tyyppejä, mutta ihan sama. Jatketaan matkaa. Indian Village, voi paska! Oh! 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 Tällä ei voi ampua kahta näin mä peräkkäin. Tylsää. Nice. Ui oi oi, jytkympi haulikko. Jytkytin. Ai toi oli hengissä, mitä helvettiä? Kätevää, kai. Näillä ei vaan kauhean kaukaa saa tapettua kunnolla. Pick up! Kiitos. Tuota hakee vähän. Noin. Jos voin olla jotain tutkittavaa, mutta no, ei se haittaa. Vieläkö tulee kolmannet bandiitit? Ei. After a long, unblinking gaze, what to say? Who is the smart one here? Seriously, do you want trouble? With strong accent. Onneksi täällä niinku täällä meksikanilla on strong accent. Usted habla español with an angry look. Say the name. Chief Big Horse Radish or some other weird name like that. I'm an edgy Mexican. He points behind his back. Chief. There. Fine fellow, but take a bit of advice. Do something you have talent for. For instance, kill gringos or anything else of this kind. Because you are stupid. Burn! Hittu. Mikä jätkä? Ärsyttää tommonen etkydialogi. Ei vittu, mä taas skippasin se. Iät ja ajat videopeleissä käytetty jotain X:ää kautta A:ta. Boote. Ja sit niinku nyt on laitettu sitten näitä triggereitä tänne. Voi helvetti. Boote bowstring. Shoot. Pulling for longer makes the shot more powerful. Okei. Start the trial. Hyvän näköinen meno, tapetaan toisia vaan. Alright. Eikä siinä sit mitä? Oho! Noin. Joku tossa olisi, että mitä pitempään pullaa, mutta kun eihän tätä saa ammuttua ja selkeästi painaa pohjaa. Ja miten se vaikuttaa siihen heltin tehoon? Sopet se ei edes ammu sitä ennen kuin se on ladannut sitä tarpeeksi. Mitä järkeä noissa ohjeissa? Tuossa on hauiko. Ja se ei tappanutkaan niitä. Aivan, aivan. Albuquerque.
Mä haittoin tuon haulikon ja huijattua. Hehe. Mä oon tän jousipyssyä. Bring back the Indian relics. Alright. Alpakurkkuun sit vaan. Sinne se matkaa. Hitaasti, mutta varmasti hän menee sinne. Pääseekö perille ennen kuin bandit hyökkäävät? Oi, meni sinne. Oi jumalauta. The third street in the town, it seems. Okei, okay, miksi on kysymysmerkkiä päänpä? Ei kun toinenkin vihu. Mitä helvetti? This is the place. Indian spy, warn Jimmy, raise the alarm. Onni. Mitä ampuu tohon tolleen? Kannattiko ampua? Mä voin laskea ne sun luodit. No voi helvetti. Niin. Älä sinne kato ku tonne alas. Alas! Ne on siellä yhäkin vihu, mutta kattoisitko alas? Tavannut puukolla. Ei sitten. Paska se on noin lähellä. Noin. Osu! Tää vaan osu. Mä eikö katso, kun toi ampuu näitä luotejaan ilmaan. Voi paska. Mutta mä vihaan tätä, kun toi ottaa tänne ylös noin. Automaattisesti tähtäks. Hei, toi kuoli toi toinenkin. Hyvä. Hyvää. Noni. Miten tää etenee? Hui! Nice. Onko mitään muuta? Ei kai. Luutataan sit vaan. Ikkunan läpikin tosta noin vaan. Sitten käydään vielä täällä. Noin. Varmaan voidaan lähteä menemään. Ota vähän mun puukasta. Piu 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 piu. Tänne. Noin. Wow. Oli vähän turhaa lähellä. Eiks noita mahdu mukaan mulle enempää? Nice. Leveeks vaan. Sitten mennä takaisin Indian Villageen vai? Miksi sä voinut mennä sieltä Indian Villageen tuota samaa reittiä tonne? Se on vähän lyhyempi. Laitaas ne pullat. Ei pullat, kun sämpylät uunista.
Aivan, helvetin hyvän näköisiä. Saavat vetäytyä siinä nyt hetken siinä uunin tasolla. Pullat sen verran mielessä, että pitäis varmaan leipasta pullaa. Kun... Niin tuollahan näkee noin bonukset, mitä voi ostaa tuon ylhäällä. You're gonna load two cartridges at once. Nice. "50% of bullets are deflected." Nice. "Rats are bound to dynamite stick and seek out enemies by themselves." Voi veljet. Taas, what the fuck has happened here? Miks aina? What the fuck has happened here? Eiks mä menny jo tämmösen kohtauksen? Mitä helvettiä? Tää näyttää ihan samalta kuin se, minkä mä pelasin jo. Alright. What is this shit? Näin sitä vaan intiaanien kaalan kamuja. Mä otin jousipyssy. Ups. Kai ne on noita perus Indian bandit-kohtauksia, että ne on ryöstänyt jotkut ja sitten pitää sanoa aina what the fuck, ja sitten tapetaan kaikki. Eastward. Wagon train of the Indian Army at the command of the Grey Ox. Noin vaan losautetaan. Jengi hengillä. Oh, mites tää alkoi pyöriä jotenkin smoothista? Tää on tosiaan tämmönen peli vielä, että sen takia häyttämät vaatimukset ottaen huomioon, että tää on näin käppäne. Näköinen niin kuin nykyään aina on, kun niitä ei optimoida kunnolla. Semmoinen joku, mikä vei joskus vuonna 2003, niin 256 megarammia, niin sitäkään niin vaatii nykyään kuin 8 gigaa. Oh no! Hän oli kuollut. Pitää hattu takaisin päähän. Ei, hattu ei saa takaisin päähän. Niin, niin tämähän ei niin kuin kovin smoothisti pyöri, kuten huomaatte, kun juoksee tälleen ylöspäin, niin tämä nyt kyttelee tälleen. Niin tossa äsken se hetken aikaa pyöri silleen tosi smoothisti. Tuli vaan semmonen niinku fiilis, että mitä helvettiä tapahtuu. Tää hajooko tää peli? Oho, joku tuli jollain kirveellä selkään tai puukolla. Jostain se tässä alakulmassa tää toimii ihan vitu hyvin smoothisti. Vaan paikalle ensin. Damn, gringo. Oho. Ampua onneksi sitä selkään sitä omaa toi yksi. Se on kiva tässä, että noin sentään voi ampua niinku toisiaan. Eikä silleen, että ne menee läpi niistä. Ei tästä vähän viihdyttävämpää.
Vittu kun noi saa joku saatana boosti, ihan niinku jos vetän jotain metamfetamiinia vähän enemmän kuin laki sallii. Ja sit miksi mä en saa tommosta boostia, kun mä juoksin puukonkaan? Hotline Miamissakin on se yksi maski, millä kiiretään niinku saatana ihan saatanan täysiä, niin semmonen kelpaisi tähänkin. Kun noikin kertaa saa kiihdyttää, kun ne juoksee kohti tommosen veitsen tai jonkun muunkaan. Oho. Tästä loppuu luodit, joten käydään hakee joku toinen tilalle. Tuossa vaan jousi pyssyy. Oi siinä haulikko. Eikö toi on se, minkä mä heitin menee, viipaska. Tuolla. Nice. Ihme tommoista intiaani nuumetallia. Aivan käsittämätöntä musiikkia. Aha. Find the shaman, se ei loppunutkaan vielä. Damn. Miksi sanoit damn? Mä puukotan toi. Oh yeah! Miksi toi ei enää? Se sokee. Kuoliks toi tohon jotenkin kontalleen toi? Kukaan sanoo mitä, niin kyllä piti tunkea se piippu sen pyllyyn. Move on. Okei. Okay. Tuolla on jossain intiaani heimossa. Mestoilla. Tuo on muuten luoli, tämä ei jumi. Ja jos lähtee tähän suuntaan, hyvä haulikkotyyppi. Huijee. Oh yeah. Eipä siitä nyt oikein luoteja herunu. Onneksi ne on täällä ihan homoilasena, vaikka mä oon telottanut kaiken matkaa tänne. Luulisin, että näillä olisi joku semmonen vihi, että nyt se tulee tänne. Pistooli tosta. Tai revolveri vittu, ihan sama. Tää musiikki on paskaa. Damn Indians, they will break everything here soon. Hey, you grab my gun from the storeroom and save us. Voitte kai te itekin tehdä jotain asian eteen. Vai onko liikaa pyydetty? Wow, niitähän on tässä ihan hitoasti. Wow, niitä tulee ihan... Niitähän tulee ihan sikana. Okei, hyvä tietää. Wap! Ei vaihtanut sitä asetta. Ei se tapettu toi. Oh fuck. No niin, tulkaa tänne, niin saatte maistaa vähän jousipyssyä. On tossa pieni ero tossa vauhdissa, millä tää ampuu tätä, mutta jos ei ihan tappii lata. Ihan niinku tossa olisi semmonen silmä tossa. Tässä, missä tähtäimiä nyt on. Silmä satula.
Wow. Ennenkö joku olisi ampunut alhaalta. Mistä noi tulee noi vuori? Tän nuoret. Käsittämätöntä. Noin, pitää vähän haittaa ikkunoita, niin joudutte itsekin taistelemaan, saatana. Ne tulee sitäkin kautta sitten sisään. No niin. Joko mennään? Missä kaikki? Ja tapoiks mä kaikki? Okei, tuolla on vissiin noin shamaani ja kumppanit. No. No. Ehkä mä en sit sillä yhä kerran vaan tappanut oikein ketään. Tää on ihan hitosti sen takia jengiä. Mitään jälkeen. No se jousipyssy. Siinä on eniten luoteja. Tai siinä nyt ei mitään luoteja, vaan jousia. Nuolia. Mitä ne on? Onks ne nuolia? Jousipyssy. Nuoli. No, taitaa make sense. Koska jousi on itse toi pyssy. Hehe. Tämä on tyhmä. Did you come to free us? I do, but no, I came for you. Katoin, että ampuiko se shamaani mua, niin tää yhtäkkiä muistaa kaiken, mutta tää onkin vaan sitä muistelua. Okei. Yllättäen tämän nimi on Jesus. But Jesus, the men have already started to load up the gold. He checks his revolver. Keep loading the gold. I'll finish these gringos by myself. Burn the town. Burn this motherfucking town. Kill anyone who even dares to look back. Yes, Jesus. Nyt on joku tämmönen muistelupätkä. No, mutta kun mennään sitten lahtaan kaikki loput. Where the fuck are the other rangers, Sebastian? Tää hyvin paljon faksanaa ollakseen meksikolainen. So where's your boss, dead man? Kiitti tähtäys, kun otit sen sinne taivaisiin. Etkä siihen toho. Älä sinne, vittu, kun jos toi ei edes näy, niin et sä silloin siihen tähtää. Mä tähtäät siihen, joka näkyy. Play piano. Okei. Okay. Nice. Todella hyödyllistä. Here he is, still breathing. Mikäs tää vika sit on? Hui! Saatana ampui ikkunan läpi. Niin mikäs tää sitten on? Kuolihan toikin. There's no one else here. Ba-ba-da-da-bam, ba-bam, ba-bam, ba-da-bam. Helvettiin sä ammut.
se tähtäys on siellä ukkelissa, niin ei nyt tonne ammu, saatana. Pitää käydä täällä oikein. Nois, miten täydellistä. Soita sitä pianoa. Ei sitten. Ei soiteta enää. Musiikkikin loppui jostain syystä. No niin. Vähän rahnulia tosta. Oi, saakeli koituu lähellä. Sitä vaan kostettiin kaikki hommat. No more answers for you. As usual, where am I this time? Is it the church? No paha sanoa, kun jätkä hyppii ajassakin, miten sattuu. You finally woke up, sir. I am Max. Miks nää kaikki on tommonen tosi törkeä leukaparta? Yllättäen taas pitää tappaa kaikki. Missä se tähtäin menee? Miksei sitä näe? Ai tää on Catherine gun. Otetaan semmonen tykki. Tuleeksi enempää? Toiks toi meidän puolueen? Alright. Consider your debt paid, sir. Yeah, yeah, now get lost. I'm not a man of emotions. Ja taas mennään asylumiin. Meneekö täsi sinne asylumiin asti? Siinä kestää ikuisuus. Jukupätkä. Hei. Bandiittihyökkäys.
What the fuck has happened here? Intiaani hyökkäys. Aina kun intiaani on hyökännyt, niin se on niinku what the fuck has happened? Sitten kun tulee niitä tavallisia tavallista jengiä niin sanotusti, niin sit se on vaan silleen, että alright, let's tapeta. Ei mitään outoa ole tapahtunut. Miksi toi nyt ei voi vaihtaa tätä asetta? Mikä haulikko sulla on? Tommonen. No. Asu. Hui, saakutti. Ja matka jatkuu. Meeting in a desert. Eihän toi ole se asylum. Warren Shelter. Niin. Alejandro. Niin. Grey Ox vaan seuraa joukkoineen. Kaikki pitää lahdata. Oh! Okei, muuta loppuu luodit aika nopeeseen. Pitäis mä ottaa toi jousipyssy. Minä en halua. Helveti hevonen oli tiellä. No, tapaa se! Mitä helvettiä, mihin se ampui sen? Ensimmäisen, niin sanotusti. Niin, ja matka jatkuu. Pääseekö hän perille tällä kertaa? Kyllä. Hyvä se hippi on lähtenyt helvettiin täältä. Tai katteeko se pössyttelee. Tämä haulikko täyteen patinkiin. Älä käytä sitä kättilinkaniin. Move on to San Antonio. Se ilmestyi yhtäkkiä tohon keskellä. Ei näkynyt yhtään San Antonio, kun tosta mentiin ohi, mutta nyt siihen on tullut kaupunki. Niin. Jaha, tää on tämmönen kylä. I fucking hate Mexicans. You don't need to intimidate me. Vitu, ite lähtee heti kierroksia vittuille. Uhkaillaan. Jumalauta, mitä sä myyt? Dodger. No joo, 40. Helposti. Mitä se teki?
You can load 2 cartridges at once. Nice. Earn a couple of bucks. Mua aika kiinnostunut couple of bucksit, kun mä nyt suoraan sanon, kun ne on semmosia vitu käppäsiä tehtäviä, missä vaan tapetaan kaikki. Mikäs tämä on? I'm looking for Bill. What? You know him. Well, it doesn't look like he's here, does it? Stupid Mexicans. No mistä vitusta minä tiedän, onko sä Bill What, saatana? Lying in a barn with your ma, you fucking bastard. Now get the hell out of my shop if you aren't going to buy anything. Reaching for his gun. You're looking for trouble, gringo. Keep your hands off your gun and take a look around. See those barracks? They belong to the Alamo mission. If you just fart in my direction, you'll be swinging from a rope before the smell wears off. No kyllä mä kai silti saa lossauttaa, mitä vittua? Sit vaan kuollaan molemmat. Mikäs se ongelma siinä? Ihme idiootti. Welcome to the post office. My name's Jim. How may I help you? Eli toi antoi mulle jousen, koska kun mä oon mun jousella, niin noi luulee, että Grey Ox hyökkää tänne. Kill the soldiers with a bow. Ai niin joo. Niin, mut mä niinku näytän täältä Hesukselta edelleen, mutta mulla on jousi pyssy, niin ne on sillä, että alright, Grey Ox hyökkää. Niin mitä helvettiä. Eihän se silleen toimi. Viis tapettu. Laukkakomppi lähtee. Tonne tappaan noin. Hähä, vähän pöyritään kamaa. Tää meidän on joku 40 tai 50 seuraavaa tota ostoreissuun varten. Otetaan tosta haulikka takaisin. Return to asylum. Ai jaa, eiks tää loppunutkaan vielä? Jaha, tää olikin tämmönen useampi osainen tehtävä. Nää musiikit on edelleen ihan kauheat. Ai vielä. Ei se ei osu tonne, voi paska. Käppää. Kätevää, kun täällä lataa nyt 2 luotia kerrallaan niin sanotusti. Noin, tommosia 18 sentin luutteja. Ihanaa. Tyte Texas Ranch. Nice. Noniin, mitäs sä myyt? Rat King. Rats are bound to dynamite stick and seek out enemies. Otetaan vittu. En mä ostanut sitä. No nyt mulla on itsemurha
Mä rotat. Tää taas vähän moneita. Alkaa aika vähissä. Okei, mistä mä aloitan? Ai tää on tää sama tehtävä taas. Eli näissä ei ois kovin suurta vaihtelua. Mitä helvettiä? Mikä peli? On täysin Taunoo. Eikä edes Tauno Peltonen tyyli. Tää, kun tässä on täydet latinkit. Mähän pääsen heti tänne uuttaan tän laatikon. Kätevää. Tehäs uus. Okei, mikäs tää? Alright. Onpas hankala alkupaikka. Voisinko tää taas auto tähtää mihin sattuu? Tän autotähtäyksen kaava. Hyvä. Vähän hankalaa. Jos mä menen tähän näin seiso. Ei paska toi ei kuulu. Joo, se on ihan hyvä. Mennään tonne. Onks niissä nyt ne rotat kiinni, niin se on mun dynamiiteissa. Voi vittu. Mitä menoo? Mä sanon. Eli mä en nyt heitä semmosia niinku tavallisia dynamiitteja enää ikinä, vaan niissä on aina toi rotta kiinni. Alrighty then. Selvä peli. Sinne touhua. Noniin. Sain tämä. Oliko siinä kaikki? Voinko mä mennä tonne vaan luuttaa? Ei ollu. Ei ollu! Tänne pääsee kahdesta ovesta. Apua. En tajunnut sitä, että sinne on toinenkin oviaukko. Voi vittu! Käänny! Ja vaan käänny. Ammu se ohi. Näkyy kiva, kun tää lataa tän nyt kokonaan yhdellä latausbainalluksella. Ton ampu. Ui saatana. Nice. Mites sit nää hoidetaan? Oho. Kätevää. Jotenkin tyhmää, kun se ei kuulu. Mä se on ampua tuon tosta ikkunan läpi, mutta... Ei se ihan lähtenytkään silleen. Kun mä toivon. Mikä vitun palkki siihen, että se voi ottaa? No mitä helvettiä, nyt kaatu koko peli. Unable to find any instance for object index 129, name O, shotgun. Fatal error. Alright. Abort. Abort. Voisitteko tehdä pelejä, jotka ei kaadu näin niin kuin vuonna 2021? Tääkin on kyllä vanhempi, mutta silti niin kuin pointti. Pointti. Continue. Just kun se meni hyvin. No. No.
Wow, saako toimii jotenkin älysmoothisti taas hetkeksi tää peli? Pysyn mukana tossa vauhdissa sitten. Onks toi semmonen hyvä? Sitä minä tykkään, kyllä. Noin, nyt älä nyt saatana kaadu taas sitten. Okay. Noin. Kavaa. Sikoja. Sikojen lahden sota. Oi. Oi, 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 sitä monelta, kun sitä tulee taas 50. No niin, hyvä. Koska se on myydä mitään uutta. Ei sitten. Mennään tonne. Tehtävään. Pilvat. Gang of former Chinese miners. Nice. We need you to find and kill their gang leader. Yllättävää. Deal. It's a deal. It's a deal, yo. Vois lopettaa. Muutaman tunnin peli on ihan hyvä. Texas sakset. Mihin nyt menet? Ai tuonne kaivokseen. Alrighty then. Tapetaan kiinalaiset kaivosmiehet. Hakku. Siis miksi tätä ei voi... Miksi sulla pitää olla puukko ja hakku? Miksi ei voi... Näillä on kaikilla hakku, joten tässä varmaan loppuu sitten luodit kohta, mutta no, mennään nyt. Stop, don't shoot, shit out. Etkyy intimidatingia tossa. Pitäisikö mun kokea itsekin käyttää jotain hakkua? Tai ampua joku, että mä saan semmosen. No, otan nyt semmonen. Ihme jätkä. Roxy Light, no way through. Kato. Hakua kuule, jäpä. Voi he rotta, jos on dynamiitti. Mitä siellä tapahtuu? He possat. Semmosta sikä tapahtuu. No niin, nythän näin oli vähän jotain haulikkoakin. Vii paska. Monöy. Nice.
En tiedä, pitääks tossa käydä väkisin, mutta käydään nyt. Täydet latingit tähän. Jytympää haulikkoa. Noin. Ei näytä enää niitä kiinalaisia, mutta kai nää on. Meillähän samaiset vaatteet kuin mulla ja näillä muillakin länkkärihahmoa. No niin, nyt tuli taas tommoista. Vähän Chinese style hättiä. Sitten ottaa se toinen haulikko mukaan, kun siinä oli 16-vuotiaa, tässä on 12, niin... Nää kolme. Nää kaksi. Oli siis enemmän kuin kolme, oli viis, mutta niinku mä nyt vähän väärin katoin, että tuota saa pistooli. Oh yeah. Tehän noitakin voittaa tällä helvetin hakulla. Tuntuu vähän vaikealta. Ja sit kun se lyö sillä niinku joku... Tää maailman hitain ihminen. Et tappanut sitä. Mukavaa. Mä en unohda ladata. No, tottunut siihen toiseen haulikkoon. No, mennään hakemaan sen pistooli täältä. Tai revolveri edelleen, mikä helvetti onkaan. Tois vaan glockit kaikissa peleissä, niin voisi sanoa pistooli. Pistool. Pistolero. Oh! Noin, säästettiin vähän luoteja. Niin, täydet, jes. Wow, mitä aloituksia. Tosi mukava tehdä tommoset, että heti hyökätään kimppuun. Oho, paskat, niillähän oli pistoli. Hyvä. Saadaan vähän luoteja. Jaha. Yllättävä läppä, että kaikki kiinalaiset näyttää samalta. Ei jumalauta. Shut up. Shut up, kun meikä mandoliini kuule hoitaa homma. Find dynamite and blow up the bars. Voi vittu näitä... Se oli niin mukavampaa, kun ei ollut noita rottia, kun... Ne pystyy niinku heittämään eteenpäin. Nyt tää pitää jättää tuohon paikalle. Nyt mulla ei oo niitä enää. Se mikä näköinen toi. Tämä kuvakin tässä. You almost killed me. I'm going to find a better gun. Aha, nice. They overtook the train. Hei, klassikko. Junakohtaus. Tämmöset on aina hauskoja. Yleensä näytään junia tai metroja.
missä pitää mennä. Nää on ihan viihdyttäviä. Hittolainen. Hiddo. Sitten on eka ei kuollutka siitä. Noin. Wow, ammu se! Liikaa kohteita tuolle autotähtäyksiä, että se totta kai sit tuo heppajätkää koitti ampua. Koska miksei? Sä nyt haluat ottaa sen tähtäyksen. Sinne. No voi vittyy. Noin. Se yksi kohtaus, missä mä nyt jumitan, on vähän kyllä semmonen tän autotähtäyksen kaa, että mä en tiedä saaks täs tota siitä, että hetken tässähän on niinku manuaalinen tähtäys, mutta kun on vihu hollilla, niin siis se tottakai automaattisesti siihen ottaa. Mut jos sitä pystyis vähän kiertämään, niin olisi kiva, koska tuus pois sieltä. Ja se kataa. Hyvä. Oi saakutti. Se helvetin heppas kanssa. Hui! The machinist is dead. Yllättikö? Time to shove off. There will be too many of them soon. This train is total waste of time. Where even am I? No, hyvä kysymys. Jaha, taas on joku. Grey Ox is angry with you. He speaks under his breath. The tribe of the Grey Ox is conquering the plains. Soon all the valley people will be united. Then we will turn our wrath towards the white man. Listen, I support you fully. The white man must be thrown back into the sea and our land will be ours once more. But you are massacring all the other tribes. Nonni. I'm going to find anyway.
What prophet? Fuck the Mexican croaked. Fuck prophet. Hey, out of the frying pan into the fire. Hey, hey, wake up, I'm Eugene. So you can either fuck off or shoot me. Tota on kovis jätkä kyllä. Huh. Lapia. Vittu mikä näköistä muna heiluu vaan tossa edessä. Hyvä tota Eugenee. Ei vaan nyt mä lopeta. Mä menen syömään. Sämpylää. Ja hyvä, hyvin alkoi tämä session. Jatketaan sitä sitten. Jossain vaiheessa. Mihin mä tota ohjaatakin koitan nykiä? Onko vaikka tossa? Kiitos. Lopetan tämän striimin tähän.